huomenta! Ismo. Terve! Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Kas niin. Mitä helvettiä? Ehkä se on parempi, että sä kerrot itse, Lasse. En varma! Musta mies! Laitetaan kaikki punaisen. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Tyttöä tuli asiakkaita. Tenerifalla? Narkkareita. Heikolta. Jep. Seppo, mä en ollut sulle ihan reili. Älä sinne selitä, sä oot jäänyt kiinni jo. Terve! Hui saakeli tätä elämää. Terve. Laitela. Issuma Laitela. Kyllä se on melkoinen sonni. Sä oot niin hirveä herkkä. Lasse, sä unohdat yhden tärkeän asian. Sellaisen asian, jota mulla ei ole koskaan ollut. 30 euroa. Se ei tiedä, millainen jättämä todellisuudessa on. En koskaan usko, että itsestä tulee yhtään mitään. Ismo. Kuulit sen? Mitä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. Musta mies! Hui saakeli tätä elämää. Sinne meni. Musta mies! Koita nyt rauhoittua. Huonon oman tunnonko takia Niin.